Tavallisen kiva päivä. Ai. Lida! Niin? Minä haluaisin alhaalle. Selvä. Minä menen siihen kunnolla. No niin. Wow. Tämä oli kiepoutunut jotenkin. Ja, olepas minä pitkä, en kohta mahdu enää hissiinkään. Naapurissa. Oh. Hei, mentäisiinkö puistoon yhdessä? Mentäisin vain. Entä sinä? Minä voin kyllä tulla. Pikkuinen ei varmaan voi tulla. Ei niin, hän on liian pieni. No niin, lähdetään! Sinun ei kuitenkaan tarvitse huutaa, kyllä me kuulemme. Oi, anteeksi. No, mennäänkö? Puistossa. Minä otan pienet päiväturkut. Minä piirailen. Minä taidan mennä ylös. Oho, olen vähän liian iso. No, ei se haittaa. Sinä sen kuin torkut ja muut ovat puistossa pitämässä hauskaa. Minä ainakin liuun liukumäestä. No niin. Jee, se oli hauska. No niin, lähdettäisinkö nyt? Olemme jo olleet tämmöisessä pikkuisessa aamulenkissä. Joo, pikkuisen on yksin kotona. Niinpä, lähdetään. Kotona. Hei, voisimmeko me mennä pikkuisen kanssa, että ensin me menisimme uimaan ja sitten hän tulisi meille ekaa kertaa yötä. Tietenkin se sopii. Meille se sopii oikein hyvin. Menkää vain. Pikkuinen, ole sitten varovainen. Joo, minä pidän uimisesta. Hienoa. No niin, lähtekääpäs nyt. Uimassa. Hoho, olipa pitkä matka. Minä en tule uimaan. Mene sinä vain. Tämä on kylmää. Ole varovainen sitten. Liukumäessä ei sitten ole niin kylmää. Joo. No niin, miten menee? Hyvin. Lähdetään pois, minä jäädyn tänne. Selvä, mennään jo. Automaatti. Kotona. Minua alkaa jo huolestuttamaan meidän lapsemme. Älä mutise. Hän on kyllä ihan pärjääväinen. Hän on niin rohkea lapsi. Toivottavasti hän pärjää. Taidamme mennä pian naapurissa. No niin, mene, Lida. Ai. Hups, Lida, ole vähän varovaisempi. Meillä on vieras. Sinä voit nukkua siinä. Minä nukun ihan omassa sängyssä. Minä en nuku täällä perällä. Nukun täällä, että tässä on tyyni ja tämä on peitto. No, hyvää yötä. Hyvää yötä. Loppu.